Jumalan armoa ja rauhaa. Tuossa ajattelin, että eikö olekin valtava armo olla Jumalan lapsi. Se on niin turvallista, oli sitten elämän olosuhteemme mitkä tahansa. Tänään aloitamme Luukkaan evankeliumin 7. luku ja jakeesta 36 eteenpäin. Eräs fariseus kutsui Jeesuksen aterialle, ja hän meni sinne ja asettui ruokapöytään. Kaupungissa asui nainen, joka vietti syntistä elämää. Kun hän sai tietää, että Jeesus on aterioimassa fariseuksen luona, hän tuli sinne mukanaan alapasteripullo, jossa oli tuoksuöljyä. Hän asettautui Jeesuksen taakse, tämän jalkojen luo, ja itki. Kun Jeesuksen jalat kastuivat hänen kyynelistään, hän kuivasi ne hiuksillaan, suuteli niitä ja voiteli ne tuoksuöljyllä. Tuohon aikaan arvostetun vieraan jalat pestiin, kun hän saapui vieras paikkaan, ja hänen päänsä voideltiin. Fariseus Simon ei kuitenkaan ottanut Jeesusta vastaan vieraanvaraisesti eikä arvostaen. Hän ei antanut vettä Jeesuksen jalkojen pesuun. Hän ei tervehtynyt Jeesusta suudellen itämaiseen tapaan, eikä voidellut hänen päätään öljyllä. Tämä on muuten, oikeastaan tulee yhtäkkiä mieleen, niin aika vertauksellista myös tähän päivään. Monet eivät toivota Jeesusta tervetulleeksi kotiinsa, elämäänsä tai sydämeensä. Mietin, että miksi fariseus Simon kutsuu Jeesuksen kotiinsa. Juutalaisilla on sellainen tapa, että synagogossa oleva opettaja kutsutaan kotiin aterialle. Kutsuiko fariseus Simon siksi Jeesuksen, vai halusiko hän tietää, millainen mies Jeesus on? Raamattu ei kerro meille siitä. Joka tapauksessa fariseuksen kotiin tulee myös syntinen nainen, ja Simon ei pidä siitä. Seuraava Raamatun jae kertoo fariseuksen asenteesta sekä Jeesukseen että naiseen. Jos tämä mies olisi profeetta, hän kyllä tietäisi, millainen nainen hänen koskee. Nainenhan on syntinen. Varsinkin tuo jälkimmäinen lause, nainenhan on syntinen, aiheuttaa mielessäni pienoisen myrskyn. Kukaapa meistä osaisi elää oikein? Olen monta kertaa seurannut ihmisten reaktioita, kun haiseva, likainen, rantaremmiläinen saapuu ratikkaan. Yleensä ihmiset vaihtavat paikkaa. Se on inhimillinen ja luonnollinen ihmisen reaktio. Ei minullekaan aina haju yli herkkänä ole ollut niin mieluisaa tämä vastaava tilanne, mutta kuitenkin Jeesus arvostaa kaikkia ihmisiä samalla tavalla. Sillä kaikki ihmiset ovat syntiä tehneet ja ovat Jumalan kirkkautta vailla. Tässä seurakunnassakaan ei istu yhtään ihmistä, joka ei olisi vailla Jumalan kirkkautta. Me monesti saatamme arvioida ihmisen habituksen perusteella ja kenties hajunkin mukaan. Mutta Herra katsoo kuitenkin ihmisen sydämeen. Hän tietää henkilön historian ja sen, missä kohdin
ihminen ajautui väärään suuntaan. Fariseus Simon arvioi molemmat henkilöt silmämitalla. Tuo nainenhan on syntinen. Ja jos Jeesus olisi profeetta, niin hän kyllä tietäisi, millainen nainen hänen koskee. Ensimmäinen Samuelin kirja, 16. luku, jae 7 sanoo: Herra ei katso, kuten ihminen. Herra ei katso, kuten ihminen. Ihminen katsoo ulkokuorta, mutta Herra näkee sydämeen. Voi miten monesti me teemme virhearvioita. Kun Simon katsoo naista, niin hän ei ymmärrä naisesta kuin yhden asian. Nainenhan on syntinen. Kysyinkin mielessäni, minkälainen oli hänen oma sydämensä. Tosiaankin roomalaiskirje 3:23 vakuuttaa meille, kaikki ovat syntiä tehneet ja ovat Jumalan kirkkautta vailla. Jeesus kyllä tiesi ja tunsi täsmälleen tuon naisen historian. Psalmi 139 jae 16 sanoo: Sinun silmäsi näkivät minut jo idullani. Sinun kirjaasi on kaikki kirjoitettu, ennen kuin olin elänyt päivääkään, olivat kaikki päivän jo luodut. Jeesuksella on kirja taivaassa. Hän on nähnyt sinun menneisyytesi, tämän päivän, ja hän on jo tulevaisuudessa. Hän tietää sinun menneisyytesi, tämän päivän ja tulevaisuuden. Herra näki tuonkin naisen jo idullaan ja tiesi, mitkä asiat johtivat hänet epämääräiselle tielle. Me kaikki olemme joskus poikenneet epämääräiselle tielle. Niinpä Jeesus avaa Simonille tilannetta. Simon, minulla on sinulle puhuttavaa. Puhu vain, opettaja, variseus vastaa. Oli kaksi miestä, sanoi Jeesus. He olivat velkaa rahan lainaajalle. Toinen 500, toinen 50 denaaria. Kun heillä ei ollut millä maksaa, antoi hän rahan lainaaja molemmille velan anteeksi. Miten on? Kumpi heistä rakastaa enemmän? Simon vastaa, eiköhän se, joka sai enemmän anteeksi. Aivan oikein, sanoi Jeesus. Ja Raamattu sanoo näin: Jeesus kääntyi naiseen päin ja samalla hän opettaa Simonia. Ja tärkeä sana, jonka Jeesus sanoo Simonille: Simon, katso tätä naista. Katso tätä naista. Simon katsoo. Jeesus tarkoittaa: Simon, näetkö? Tällä naisella on hätä. Näetkö, Simon, tuo nainen itkee? Simon, näetkö hänessä ihmisen, joka itkee? Mitä Simon näki? Näkikö hän kotiinsa tulleen kuokkavieraan, kenties prostituoidun, julkisyntisen, laitapuolen kulkijan? Mutta näkikö hän myös sen, että naisen itsetunto oli pohjalukemissa ja että hän koki itsensä arvottomaksi? Hänet oli häpäisty monta kertaa, kerta toisensa jälkeen, ja hän kokee itsensä
syylliseksi. Sen tiedämmekin, mitä Simon oli ajatellut mielessään. Tuo nainenhan on syntinen. Voi miten paljon tuo lause kertoo Simonista itsestään. Hän piti itseään kunniallisena, kunnollisena, juutalaista lakia suorittavana miehenä. Hän oli yrittänyt elää lain mukaan oikein. Kenties hän koki, olen synnittömämpi kuin tuo nainen, joka itkee Jeesuksen edessä. Simon on kieltämättä kiusaantunut. Hän tunsi mielessään, millainen nainen on tullut hänen kotiinsa. Tavallaan se on inhimillistä. Syntinen nainen minun kodissani. Ja millainen vielä? Pyhän Jumalan edessä he molemmat olivat syntisiä. Niinpä Jeesus kertoi vertauksessaan kahdesta velallisesta, mitä roomalaiskirje sanookaan. Niillä on yhteyttä nimittäin. Mutta he saavat hänen armostaan lahjaksi vanhurskauden, koska Jeesus Kristus on lunastanut heidät vapaaksi. Se on Jumalan armoa. Sinä olet lunastettu vapaaksi Jeesuksen veriuhrin tähden. Jeesus täytti lain meidän puolestamme, myös Simonin puolesta. Hänkin sai varmaan anteeksi. Jumalalle kaikki ihmiset ovat samalla viivalla. Me näemme ulkokuoren ja teemme oman arviomme. Herra katsoo sydämeen. Minulla oli kiireinen työviikko takana. Ja eilen kun aloin tätä tekstiä miettimään, niin ajattelin, että tuleekohan tästä mitään. Jouduin sanaan ja hengen puhutteluun. Jos tuot esiin jaloa, et arvotonta, saat olla minun suunani. Se aivan kuin semmoinen valtava sade laskaitu mun sydämeeni, että jos puhut jaloa, et arvotonta, saat olla suunani. Tiedättekö, Jumalan sana on aina jaloa. Se on aina arvokasta, vaikka olisi hieman heikkokin puhuja. Jumala vastaa itse sanastaan. Se ei olekaan minusta kiinni. Ja hän kutsuu meitä kaikkia palvelusväkeensä. Palaamme vielä Luukkaan evankeliumiin. Kaupungissa asui nainen, joka vietti syntistä elämää. Kun hän sai tietää, että Jeesus on ateriumissa variseuksen luona, hän tuli sinne mukanaan alapasteripullo, jossa oli tuoksuöljyä. Hän asettautui Jeesuksen taakse tämän jalkojen luo ja itki. Kun Jeesuksen jalat kastuivat hänen kyynelistään, hän kuivasi ne hiuksillaan, suuteli niitä ja voiteli ne tuoksuöljyllä. Tuo nainen oli kuullut, että Jeesus tulee variseus Simonin kotiin. Se oli hänen tilaisuutensa. Hänen ainut mahdollisuutensa päästä pois elämäntavasta, johon hän oli ajautunut. Ehkä naista pelotti tulla variseuksen taloon. Nuo tuomitsevat katseet. Kyllähän me vaistoamme. Olemmeko tervetulleita johonkin kotiin tai tilaisuuteen? Varmasti hän koki nahoissaan tuomitsevan ilmapiirin. Hän tulee sittenkin. Hänellä ei ole muuta mahdollisuutta. Minua puhuttelee, kun tuo nainen tuo alapasteripullon mukanaan. On arvioitu, että tuo pullo, joka sisältää kallista nardusöljyä, on vuoden päivätyöläisen palkka.
aito rakkaus ei kitsastele eikä laskelmoi. Se antaa omastaan toisten hyväksi. Ja tiedättekö, tässä on valtava opetus. Mikään ei ole liian kallista Jeesukselle. Nainen lähestyy Jeesusta ja samalla hän kokee rakkauden, jota hän ei ole koskaan ikinä koko elämänsä aikana kokenut. Raamattu vakuuttaa meille, Jumala on täydellinen rakkaudessaan ja anteeksiantamuksessaan. Jumala on täydellinen rakkaudessaan ja anteeksiantamuksessaan. Nainen tuntee sydämessään Jeesuksen pyhyyden ja rakkauden, vaikka hän on tuonut nardusöljypullon mukanaan. Hän ei epäröi käyttää sitä Jeesuksen voitelemiseen. Raamattu ei kerro, että tuo nainen olisi puhunut mitään. Hänen ei tarvinnut puhua yhtään mitään. Koko hänen olemuksensa puhuu. Minun mielestäni jopa paikan valinta puhuu. Hän menee Jeesuksen taakse. Sinne jalkopäähän, jalkojen luokse. Itämailla ateriat nautittiin makuulla. Jeesus ei muuten edes odottanut naisen puhuvan. Onko hän hiljaa, koska kokee olevansa niin arvoton ja syntinen? Vai eikö hän löydä sanoja, joiden avulla voisi pyytää vapahtajan apua? Ja nyt on mun tärkein sanoma. Jeesus ymmärtää kyynelten kieltä. Jeesus ymmärtää kyynelten kieltä. Se on kansainvälinen kieli, jota me kaikki halutessamme ymmärrämme. Sinulla ei tarvitse olla sanoja. Jumala lukee sinua kuin avointa kirjaa. Kuninkaallisten ja muiden merkittävien ihmisten kohdalla käytetään kehon kielen asiantuntijaa tulkitsemaan heidän todellista viestintää. Ihminen voi hymyillä, vaikka sydän itkee. Hän voi sanoa sanoja, joita ei sydämessään tarkoita. Mutta kyyneleet harvoin valehtelevat. Ehkä joskus, mutta harvoin. Jeesus ymmärtää kyynelten kieltä. Hän tietää ilman sanoja, mitä nainen haluaa hänelle kertoa. Tuo naisen viestintä on aitoa. Jumalalle ei voi valehdella. Se on mahdotonta. Jeesus ymmärtää tuon naisen hädän. Jumala on empaattinen. Hän kokee sydämessään tuon naisen surun. Jesaja 63 ja 9 vakuuttaa meille. Kaikissa heidän ahdistuksissaan oli hänelläkin ahdistus. Ja hänen kasvojensa enkeli vapahti heidät. Rakkaudessaan ja sääliväisyydessään hän lunasti heidät, nosti heitä ja kantoi heitä kaikkina menneinä päivinä. Kuka on tuo kasvojen enkeli? Hän on se, joka löydän ensimmäisestä Mooseksen kirjasta ilmestyskirjaan saakka. Hän on Jeesus Kristus. Kaikissa heidän ahdistuksissaan on hänelläkin ahdistus. Jumalan poika istuu isän oikealla puolella ja rukoilee sinun puolestasi. Jumala on sama. Kun tässä sanotaan kaikkina menneinä päivinä,
niin Jumala on edelleenkin sama. Hän ei muutu. Kun tämä nainen ymmärtää tämän, Jeesuksen jalat kastuvat hänen kyyneleistään. Hän kokee Jumalan täydellisen rakkauden. Jumala ei vikoile tuota naista kohtaan. Nainen kokee jotain sellaista, mitä hän ei ole koskaan kokenut. Jumala on täydellinen rakkaudessaan ja anteeksi antamuksessaan. Minä uskon, että tuo nainen on särkynyt, synnin runtelema ihminen, joka tulee kenen luokse? Vapahtajan luokse. Hänen katumuksensa tulee ilmi kyynelten muodossa. Nainen kaipasi puhtautta, uutta elämää. Hän osoittaa käyttäytymisellään, että rakastaa Jeesusta. Kun Jeesuksen jalat kastuvat hänen kyyneleistään, hän kuivaa ne hiuksillaan, suutelee niitä ja voitelee ne kalliilla nardusöljyllä. Alapasteri on pehmeää marmorilajia, jota voidaan helposti veistää. Tuollaiseen pulloon kallisarvoinen öljy kaadettiin Itämailla. Tuo pullo oli niin tiiviisti suljettu ja sinöitelty, että sen kaula täytyi rikkoa ennen kuin voidetta voitaisiin käyttää. Ajatelkaa, tuosta rikki menneestä astiasta leviää ihana tuoksu, joka täyttää koko huoneen. Jos sä joskus kuuntelet puhujaa, joka on oikein nardusöljyn tuoksuinen, niin muista, että hänen astiansa on jossakin vaiheessa särkynyt, kenties kokonaan. Mutta Jumala on mestari. Hän on mestari luomaan meissä uutta ja antamaan, tekemään meistä uuden astian sellaisen kuin hän haluaa. Ja jos sä ajattelet joskus, tai jos tuo nainen hetkenkään ajatteli, että kukaan ei näe minun kyyneleitä, niin muista, Jeesus näkee. Ja hän osaa lukea, mitä sinä viestit noiden kyynelten kautta. Nardus on hyvä tuoksu, joka tulee intialaisesta kasvista. Tuo muiden halveksiva nainen ei tuonut variseuksen taloon öljymäen oliiviöljyä. Hän tuo kaikkein kalleinta öljyä, nardusöljyä. Ja tässä on meille uskovillekin opetus parasta Jeesukselle. Minä annan parhaani hänelle. Minä annan hänelle, joka on jotakin kallisarvoista, myös itselleni. Nainen toi öljyn, jota käyttivät vain ylhäiset ja ruhtinaat, ja joilla voideltiin kuninkaita tai erittäin tärkeitä vieraita. Tiedättekö, tuo nainen koki jo tullessaan, nyt tulee kuningas, jonka minä haluan voidella. En tiedä, tiesikö hän, että Jeesus on kuninkaiden kuningas ja Herrain Herra, mutta tuo nainen toi parasta, mitä hänellä oli. Variseuksen kotona syntinen nainen kohtasi elävän Jumalan, joka sanoi hänelle, kaikki sinun syntisi on anteeksi annettu. Kaikki sinun syntisi on anteeksi annettu. Ja tiedättekö, yhdessä asiassa
Jumalalla on unohtamisen armolahja. Hän unohtaa kaikki sinun syntisi, eikä muistele niitä, vaikka itse muistelisit niitä. Vaikka vihollinen toisi ne kerta toisensa jälkeen sinun eteesi, sinä voit sanoa, niitä ei enää ole. Jeesus on antanut ne kaikki anteeksi. Tuo nainen sai nähdä Jeesuksen rakastavat kasvot. Ei yhtään tuomion sanaa. Kaikki on anteeksi annettu. Katso tätä naista. Jeesus sanoo Simonille, katso tätä naista. Näetkö nainen itkee? Simon näkee syntisen naisen. Jumala näkee naisen, joka on yksi hänen eksyneistä lampaistaan ja jonka hän haluaisi tuoda kotiin ja antaa kaikki hänen syntinsä anteeksi. Jeesus tiesi myös sen, että tuo nainen ei ollut koskaan kohdannut todellista rakkautta ja aitoa hyväksyntää. Tuo nainen vaistosi Jeesuksen täydellisen rakkauden ja anteeksi annan. Hän uskalsi tulla ja olla Jeesuksen lähellä, koska hän tunsi sydämessään Pyhän Hengen läsnäolon, täydellisen rakkauden, joka ei kysy ansioita. Jokainen ihminen on Jumalan luomana laulun arvoinen. Jeesus ei toimita ketään pois, joka sydämestään saapuu hänen luokseen. Tuona päivänä nainen sai nähdä Jeesuksen todelliset kasvot, jotka olivat täynnä rakkautta. Ja nyt mä teen sinulle kysymyksen, joka olet täällä tänään tai kotona. Tämä laskeutui mun sydämelle tänään ja eilenkin jo. Aiotko sinä tänään peruuttaa taas kerran? Kun Jumala ojentaa rakastavan kutsukortin sinulle. Aiotko peruuttaa, vaikka olet kuullut sanoman Jumalan rakkaudesta, joka pyyhkii pois kaiken menneen? Tiedättekö, missä minua on arvostettu elämässä kaikkein eniten? Jos et tiedä, niin minä vastaan. Minä kysyn ja vastaan. Vankilassa. Tein aikoinaan Oulussa asuessani vankilatyötä yhdessä toisten kanssa. Tuo on muuten hyvä muistaa tuo sana. Yhdessä toisten kanssa. Jumalan työtä ei tehdä yksin, vaan me kaikki tarvitsemme toisiamme, toistemme tukea, rakkautta. Anteeksi antamusta. Me kaikki tarvitsemme kaikkia tässä seurakunnassa. Sinua tarvitaan täällä. Tule ja palvele. Niin kuin mä olin siellä vankilassa, niin mä monesti mietin, kun ne vangit sanoo aina kokouksen päätyttyä, että siunausta ja kiitos ja tavataan taas. Minua ei koskaan kohdeltu asiattomasti. Eikä vaan aina hyvin kohteliaasti, asiallisesti ja sana otettiin vastaan. Siellä oli naamarit riisuttu pois. Sitten mä kerran iltavuoteella mietin, että mistä tuo kunnioitus tulee. Että kun minussa itsessä ei ainakaan ole mitään, niin mä muistin nuo mun työtoverini siellä vankilassa. Eräskin sisar palveli niin koko sydämestään, että hän oli aivan kuollut itselleen. Hän piti aina toista parempana kuin itseään. Terveisiä Aila Pyörälälle. Ja kiitos niistä vuosista,
jotka sain vankilassa työskennellä muun muassa sinun kanssasi. Aila kohteli noita vankeja aina, kuin he olisivat ruhtinaita. Vangit arvostivat häntä suuresti. Kiitos niille sisarille ja veljille, jotka palvelivat alamaailmassa ilman palkkaa. Jumala maksaa palkan. Mä luin kerran Veikko Hurstin elämänkerran ja sen, kuinka hän menee useita, varmaan satoja kertoja siltojen alle hakemaan ihmisiä. Ja se puhutteli minua kovasti ja sanoin Jumalalle, että Jumala minusta ei olisi ikinä tuohon. Minä koin samalla Herran vastauksen. Veikko näki noissa ihmisissä Jeesuksen kasvot. Hän meni sinne, minne hänen vapahtajansakin menisi. Kerran meillä oli Oulussa kokous ja eräs sisar tuo semmoinen, miten se nyt sanotaan suomen kielessä, semmoinen erittäin arvostetussa asemassa olevan henkilön kokoukseen, joka ei vielä ollut uskossa. Ja sitten siinä kokouksessa ottaa tavallaan niin kuin tilaa ihminen sellaisella tavalla, että se ei ehkä ollut ihan sopiva siihen tilanteeseen. Eikä mennyt ihan käsikirjoituksen mukaan. Kuitenkin tuo nainen tulee tuossa kokouksessa uskoon. Ja tuo vieras ajattelee, että kun tämmöistä nyt sattui, niin hän ei varmaan koskaan enää tule tähän kokoukseen. Mutta tuo nainen tuli kuitenkin tuossa kokouksessa uskoon. Ja kun tuo ystävä kysyi, että mikä sai sinut tulemaan uskoon tässä kokouksessa? Niin tuo kaikkien arvostama yhteiskunnallisesti hyvässä asemassa oleva nainen sanoo, se, että tämän seurakunnan kynnys on niin matala, että heikoinkin voi astua sen kynnyksen yli. Jeesuksen kasvot näkyvät siinä, miten me otamme toiset vastaan. Jeesus astui Simonin kotiin, jonne tuli nainen, joka ei elänyt hyväksyttyä elämää. Meidän ei tarvitse hyväksyä pahoja tekoja eikä syntielämää, mutta ihminen on aina Jeesukselle rakas. Ja jos hän on Jumalalle rakas, niin Jumalan lapsina meidänkin tulee rakastaa häntä ja toinen toisiamme. Jokainen ihminen on rakkauden arvoinen. Jos koet, että et täytä kristityn mittaa, niin Jeesus täyttää sen. Saat lahja vanhurskauden, sillä hän lunasti sinut ristillä vapaaksi. Olen nähnyt elämässäni Jumalan vapauttavan fyysisesti vangittuja, niitä, jotka ovat vankiloissa, jotka kokivat todellisen vapauden vankilan kappelissa. Sinäkin saatat istua kuin sellissä, vaikka et olekaan vankilassa. Mielesi on vangittu. Vihollinen tuo aina saman asian eteesi, etkä voi luottaa huomiseen. Ehkä ajattelet, kohtaanko koskaan rakkauden, joka on todellinen ja aito. Pyhä Henki parantaa särkyneen sydämesi. Voit kohdata taivaallisen voiman, joka on joka päivä uusi. Ja muista, joka aamu on armo uusi.
Ja jos olet voimaton, niin voimistu sanastasi, sanasta, niin kuin on päiväsi, niin on voimasikin oleva. Joka päivälle uusi voima, riippumatta siitä, missä olet, minkälaisessa elämäntilanteessa ja niin edelleen. Niin kuin on päiväsi, niin on voimasikin oleva. Jesaja 33 jae 6 sanoo, Herra on sinun aikojesi vahva turva, joka ajan turva, runsas apu, viisaus ja ymmärrys. Herra on sinun aikojesi vahva turva. Syntinen nainenkin käveli suoraan päämajaan, variseus Simonin kotiin, ja hän kohtasi siellä elävän Jumalan. Hänen kannatti ottaa tuo uskon askel. En tiedä, välittikö hän muiden katseista ja mielipiteistä, joita ei kenties sanottu ääneen. Hänen hätänsä oli niin suuri, että hänen oli pakko nähdä Jeesus. Hän kohtasi Simonin kodissa Jumalan pojan, Jeesuksen Kristuksen, joka näki hänen avun tarpeensa. Naisen sydän huusi muutosta, puhtautta ja uutta elämää. Hän pesee Jeesuksen jalat kyynelillään, kuivaa ne hiuksillaan ja voitelee ne kallisarvoisella öljyllä. Nainen puhuu kyynelten kieltä. Sitten mulla tuli semmoinen vahva sana eilen sydämeen, koska meillä kaikilla on tuo narduspullo, tuo öljypullo. Me voidaan säilyttää sitä tiiviisti ja panna korkki vielä, sinetöidä se oikein tiiviisti kiinni. Ja mun täytyy sanoa, että monestikko pullo rikotaan, tai monesti kun se pullo rikotaan, niin se saattaa tehdä vähän kipeää. Ja sä oot joutunut maksamaan hintaa, kun sinun pullosi on rikottu. Ja mä sanonkin, että mitä ihanampi tuoksu, sitä enemmän sinä olet siitä joutunut maksamaan. Ajattele, mitä Jeesus sanoo tuolle naiselle. Uskosi on pelastanut sinut. Mene rauhassa. Ja kun sinulla on tuo narduspullo pullo nardusöljyä, niin mä kysyn sinulta, että miten sinä asioit sen kanssa? Pidätkö korkin lujasti kiinni vai uskallatko sinä rikkoa sen pullon suuhun, jotta sen sisällä olevan öljyn tuoksu täyttää koko huoneen? Uskallatko olla läpinäkyvä Jumalan ja ihmisten edessä? Vai pelkäätkö epäonnistumista? Jos minä alkaisin ennen puhetta tai laulua pelkäämään epäonnistumista, niin minä en tulisi koskaan tälle paikalle. Minä olen sanonutkin aina sisarille, että mennee miten mennee. Että jätetään kaikki Jumalan varaan. Eli uskalletaan käyttää niitä lahjoja, mitä Jumala on meille antanut. Ja uskalletaan uskoa siihen, että kun minä pullon korkin aukaisen, niin kyllä sieltä nardusöljyn tuoksu tulee. Sitten vielä semmoinen asia, että voitko sinä pukeutua palvelijan pukuun ja asioida siellä, minne Jeesus sinut lähettää. Näetkö jokaisen ihmisen ainutlaatuisena, arvokkaana ja aikasi arvoisena? Vai näetkö itsesi väsyneenä, siipensä saaneena, jopa siipirikkona? Sinä saat olla siipirikkolintu. Jumala saa sinut
eräänä päivänä lentämään. Ja sinun laulusi kuuluu myös kauniina, kun Jumala on parantanut sinun särkyneen sydämesi. Rakasta Herraa, sinun Jumalaasi, kaikesta sydämestäsi, kaikesta sielustasi, kaikesta mielestäsi ja lähimmäistäsi, niin kuin itseäsi. Itseäänkin tulee rakastaa. Tuon naisen elämä muuttui täysin, kun hän kohtasi Jeesuksen. Hän sai uuden elämän ja uuden identiteetin. Hänen kyynelaaksonsa muuttui lähteitten maaksi. Luen puheeni lopuksi paikan psalmista 84. Kun he kulkevat kyynelaakson kautta, he muuttavat sen lähteitten maaksi ja syyssade peittää sen siunauksillaan. Tässä ei sanota, että jos he kulkevat kyynelaakson kautta, vaan kun he kukin vuorollaan kulkevat kyynelaakson kautta, he muuttavat sen lähteitten maaksi ja syyssade peittää sen siunauksillaan. Painamme päämme rukoukseen. Jeesus rakas, Herra, sinä tunnet meistä jokaisen. Sinä olet ollut keskellämme. Tule, Herra, tähän rukoustuonkioonkin, niin kuin olet tullutkin, Herra. Kiitos, Pyhä Henki, että kuljet tässä salissa, tässä temppelissä, joka on sinulle annettu. Kiitos, että lasket siunaavat käteesi jokaisen ylle. Isä, sinä, joka et unohtanut syntistä naista, sinä, joka paransit pitaalisen, sinä, joka et kulkenut sokean kerjäläisen ohi, sinä et kulje tänään kenenkään ohi, et kotona, etkä tässä salissa. Kiitos, että sinun eteesi me saamme tulla itkien ja iloiten sillä mielialalla, millä olemme. Tässä Jumalan palvelijana minä kysyn, onko täällä ketään, joka haluaa saada tänä päivänä syntinsä anteeksi? Nosta kätesi merkiksi siitä. Onko ketään, joka haluaa uudistua? Monta kättä nousee, monta kättä. Jumala, kiitos. Herra, kiitos, että sä uudistat näiden ihmisten sydämen, jotka nostivat kätensä merkiksi siitä. Ja Herra, kiitos, että et jätä niitäkään väliin, jotka eivät kättään rohjenneet nostaa. Herra, kiitos, että sinä itse ojennat kätensi ja uudistat heidän sydämensä. Peset heidät täysin puhtaaksi. Sinä olet täysin puhdas Jeesuksen nimessä ja veressä. Kiitos, Herra Jeesus, että tänä päivänä sinä täytät meidän astiamme aivan niin kuin tuolla ihanalla nardusöljyn tuoksulla, niin että kun me tästä arkeen jalkaudumme, niin me olisimme sinun kasvosi siellä arjessa. Että jotakin sinusta näkyisi meissä. Herra, sinne, minne me itse kukin menemme huomenna, kun maanantai koittaa palvelemaan, niin anna meidän ymmärtää tämä saarnan sanoma, että jokainen ihminen, kenet me kohdataan, on Herra sinulle rakas ja laulun arvoinen. Kiitos Jeesus tästä päivästä, ja jos huomisen annat, niin siunaa sekin päivä Jeesuksen nimessä. Aamen.